Niin, se olisi puntarivideo nyt vähän eri puntarilla. Tässä on yli pari kuukautta aika viime kädessä. Katsotaan paljon se on tullut. Näyttää, että minkälaista tulosta. Mennään tuohon noin. 86,9. Otan varmistus tuosta vielä, että mä zoomaan tätä näin. Noin. Joo. Oli Runebergin päivä muutama päivä sitten, niin nyt tulin tänne äidin luoni. Täällä ensimmäinen Runebergin tuotettu vasta, kun silloin ei tullut syötyä, että eikä ostettu. Ja niissä on alkoholiakin, niin tällaisia jo. Mä en tiedä tuo punaista tomusokerihommaa sitten. Mutta tällaisia näitä tässä muutama kahvin kanssa, niin tulee Runeberg torttuja syötyä. Pian on laskiainen ja sitten saa laskiaispulleja. Nehän nyt on parempia tietenkin, mutta ei niitäkään tuskin itse tuloa tehtyä kyllä. Että varmaan tulee ehkä ostettua tai sitten tulee taas syötyä. Tulee ensi viikonloppuna sitten, vaikka koska se laskiainen onkaan, niin syömähän sitten tänne äidin luon, niin ei tarvitse moiseen vaivautua. Ei muuta kuin hyvää kirkkopäivän jatkoa kaikille. Adios!